saako hallitusta painostaa? Totta kai saa. Työnantajat painostavat sanomalla, että keräämme kimpsut ja kampsut ja siirrämme tuotannon pois Suomesta, jos ei kustannustaso ole oikea. Työntekijät taas painostavat hallitusta perääntymään työsuhdeturvan heikennyksistä tekemällä ylityökieltoja ja teollisuudessa pysäyttämällä päiväksi tuotannon. Ei siinä auta muuta kuin siirtyä neuvottelupöytään, pääministeri Sipilä. Kipin kapin neuvottelemaan niin ovat tehneet edeltäjätkin Esko Ahosta Paavo Lipposen. Viikon twiitti tulee MTV3 uutisten politiikan toimituksen päälliköltä Jussi Kärjeltä. Mediassa tutkija analysoi, kuinka Laura Huhtasaari on kirjoittanut provosoivan twiitin saadakseen julkisuutta mediassa, joka tekee jutun provosoivasta twiitistä, jota tutkija analysoi mediassa. #ikiliikkuja. Hyvin kiteytetty.